Niin, no yleensä ihmiset ei uskalla kyllä sanoa päin naamaan, jos on niin eri mieltä, mutta siis onhan se aika kummallinen asia. On, on. Mutta sitä pitää vaan tehdä. Miten sä niinku kokeneempana tubettajana, kauan sul kesti, että sun hommat alkoi lentää niin sanotusti? No. Ja milloin sä koit, että sulla on, että sä oot tubettaja? Tiedätkö, että onko se, että sä sait tietyn verran seuraajia vai miten sä kuvaat? Siis mä koin, että mä oon tubettaja siitä heti ekasta videosta, kun mä tiesin, hei, mä teen tämän video, koska mä haluan jakaa ihmisten kanssa, niin kuin, mitä mä osaan, koska mä oon niin kuin, kokenut niin paljon mun lapsuudessa ja kaikkea, että mä olin silleen, hei, nämä suomalaiset nuoret, tai niin kuin Suomessa asuvat nuoret, ei pelkästään suomalaiset, että ne tarvitsee semmoista henkilöä, joka näyttää, vaikka elämä on ihan perseestä, silti pystyt olla onnellinen ja löytää sitä, niin kuin, että pystyt rakentamaan elämän sellaisena kuin sä haluat. Ja sitä mä oon tehnyt tähän asti ja on niin kuin ihana nähdä, miten se vaan niin kuin menestyy. Eli niin kuin jos sä itse sanot itsellesi, hei, mä olen tubettaja, koska ei seuraajilla ole mä. Niin kuin mieti, jos ajattelet silleen, että sulla on 10 000 seuraajia ja sun videot katsoo 1000 ja parikymmentä kommentteja. Tai sit sulla on 1000 seuraajia, saat parisataa kommentteja ja niin kuin näyttö kertoi. Eli silloin sulla on, vaikka sulla on vähemmän seuraajia, sulla on aktiiviset seuraajat, jotka katsoo, jotka kannustaa sua, mitä sä teet. Eli semmosena mieluummin kannattaa katsoa, kun et ole sille, joo, tuolla on 10 000 seuraajia. Kiitos Sakke, että tulit haastateltavaksi. Ja pakko sanoa, sait mut tähän TikTok-maailmaan. Mä yritän olla aktiivinen siellä. Et jos teitä kiinnostaa, millaisia TikTokkeja mä teen. Eli Khan Vision TikTokissa nähdään siellä. Also, jos nämä podcastit on teidän mielestä hyviä, niin pistäkää vaan sitä likea, niin mä tiedän, mikä toimii ja mikä ei. Ja jos tiedät jotain henkilöitä, jotka saattais kiinnostaa tai kiinnostaa kuunnella tällaisia podcasteja, niin laita yksityisviestiä tai jaa näitä videoita sun somessa. Tarkoittaisi mulle tosi paljon. Helpottaisi mua pääsemään tekemään mun hommaa entistä tehokkaammin, laajemmin, näkyvimmin. Anyway, kiitos, että katsoit videon loppuun asti. It means a lot. Ja until next time.